Morjesta. 7. viikko alussa ja vähän reissun päällä tiistai-ilta. Tänään tuli kierrettyä aamulla ekana Tampereelta Turkuun ja siellä muutama, tai itse asiassa kaksi hieroja kotiin, hieroja rekrytilaisuuksia, saatiin muutama uusi hieroja Turun suunnalle. Kävin siinä tilaisuuksien välissä itse asiassa pyörähtämässä Auragolfin rangella, kun keli oli Turun päässä kyllä todella siisti, plus 15 lämmintä ja taisi olla jopa plus 16 ja piti kokeilla vähän, että lentääkö se pallo suoraan tai vinoon, kun tuntuu, että liikkuvuutta on tullut tuohon golfswingiin vähän lisää. No, se lenteli vähän moneen eri suuntaan, mutta täytyy sanoa, että se lyönti tuntuu erilaiselta nyt, kun toi rintaranka, erityisesti lantion seutu, liikkuu vähän eri lailla. Ja jos jotenkin siinä oli, en uskalla, että pitäisi sitä sanoa ääneen, mutta siinä tuntuu, että siinä oli jotain kontrollia kropassa vähän enemmän. Saas nähdä, kun mennään ensimmäisen kierroksen, että säilyykö kontrolli mitenkään, että pystyykö sitä swingia niin kuin hallitsemaan. Mutta että siinä sitten löin palloja jonkin aikaa ja tuo, rupesi tietysti siellä, kun lyö useita kertoja putkeen, niin siinä tulee tietynlaisia niin kuin olotiloja kanssa sen kropan kanssa. Ja tein sitten sen tämän näiden eri taka- ja etuketjujen aukaisuliikkeet siinä lyöntimaton päällä, lyöntien perään. Ja siellä vähän muut golfarit vieressä katteli, että mitähän toi jätkä oikein tuossa duunaa. Mutta että kyllä se, kun autossa aika pitkän aikaa Tampereelta Turkuun ja sieltä Helsinkiin, ja sitten sinä käyt välillä vähän lyömässä palloa, niin pakko sitä, tai tuntuu todella hyvältä, kun pääsee tekemään siihen vähän noita liikkuvuusliikkeitä. Sitten pääsin tänne Hesan päähän, niin tuossa tuo, ajattelin kanssa, että miten hotellihuoneessa onnistuu jumpan tekeminen, ja pistetään, ettei äijä puhu vaan omikseen näistä jutusta, niin pistetään tuohon pari liikettä tähän väliin esimerkkinä. Tein tuossa pikkasen niitä, taas niitä ketjuavauksia ja sitten noita toiminnallisen vatsatreenin liikkeitä, että sai pikkasen päivän pölyjä karistettua kropasta irti. Mutta jatketaan noiden muutamien videoiden jälkeen, niin on vähän asiaa vielä, mitä on tullut mieleen tuossa viikonlopun jälkeen ja tuossa erityisesti tässä alkuviikosta. No niin, ja siitä vähän toiminnallisen vatsatreenin liikkeitä. Hitaasti alas ja mahdollisimman nopeasti ylös hengittää. Ja tässä on kans yksi hyvä liike siitä, että saat kyllä hyvän pidon tonne vatsaan ja kunnon poltteen, kun tekee tämän muiden liikkeiden ohessa. Kumpuhan saisi tuosta pienentyä kyllä ihan kohtuullisesti. Sitten heilautuksella ylös ja pito. Jalat pitäisi saada suoraksi ja rintaranka auki, mutta ei se ihan toimi. No, tässä oli ehkä tilaakin vähän, mutta että treeniä kaipaa. Ketjuavauksista ehdoton mun suosikki. Tämmöisessä niin kuin hakaristiasennossa, mitä se voi kutsuukaan, niin taivutus tuonne ylitteen ja olkapään vääntöä tuonne polveen, niin selkä aukeaa aina. Jos jotain lukkoja on, niin tämä avaa sen kyllä tehokkaasti. Ja sitten vähän rintarangan kiertoa, ketjua, tuo etuketjua ja poikittaisketjua. Tässä saa kyllä hienosti tunteen kanssa, kun lantio menee alas pikkuhiljaa enemmän ja kierto on kevyempi. Todella yksi favoritti liikkeistä. No niin, eihän se kaunista ole, mutta että tuli nyt kuitenkin osoitettu, että jotain täällä tehdään niin kuin reissunkin päällä, ettei pelkästään tarvitse lähteä johonkin kuntosalille tai jumppasalille tai tilanne ei tarvitse olla häävi, niin pystyy noita treenejä tekemään ihan joka puolella. Mutta sitten siihen, mitä tuli mieleen, että tuossa viime viikon koostevideossa niin otin esiin tätä hengitysasiaa ja se, miten on tässä näissä liikkeissä oppinut, tulee sitä hengitysrytmiä ja mahan sisään navan niin kuin selkärankaa kohti vetämistä ja muuta ja kuinka tärkeää se hengittäminen on, niin oliko sitten heti tämän viikko 7 haasteosiossa Jukka oli lisännyt osuuden hengittämisestä. Ja sehän on niin kuin selvää, että me pärjätään ilman ruokaa todella pitkään, jopa ilman nestettäkin pärjätään niin kuin kohtuullisesti, vaikkakin se on äärimmäisen tärkeää totta kai, mutta ilman happea, niin me ei hirveän kauaa pärjätä, että taitaa olla 90 minuuttia, mitä nämä parhaimmat sukeltajatkin pystyy olemaan ilman hengittämättä. Jossain luin, että voisi joku pidempi ennätys joku tehnyt, mutta ne on sitten ihan omia medioitaan ne kaverit. Mutta että ylipäätään oikeanlaisen hengityksen merkitys, se tulee näissä treeneissä
aika hyvin, ja vielä kun tuommoinen haasteosio täällä välissä viikko 7 kohdalla, niin se pistää aika paljon miettimään, että siihen kannattaa keskittää ja kiinnittää huomiota. Ensimmäinen testi on se, että meet makaamaan selälle lattialle ja pistät kädet tuohon navan päälle ja hengität, ja jos tuon palle ei nouse sisäänhengittäessä, niin siinä on jo vähän merkki sitä, että sä hengität vaan keuhkojen yläosalla. Ja kannattaa katsoa, netistä löytyy paljon eri ohjeita siihen, millaisia syvähengitystreenejä tehdä. Yksi rytmi on se, että vedät nenän kautta sisään, lasket 5, pidetät hengitystä, lasket 20 ja sitten ulos hengityksellä puhallat kaikki keuhkoista ja tuolta palleesta niin kuin tyhjäksi koko keuhkojen osalta ja lasket 10. Niin siinä on sellainen hyvä rytmi, se itse, ensinnäkin se aktivoi sun lymfanestekiertoa, eli kaiken roskan tai meidän kehon niin kuin tällaisen viemärijärjestelmän toimintaa, samalla lailla kun sydän pistää verta liikkeelle tuolla meidän verisuonissa, niin tämä meidän hengittäminen ja kehon liikuttaminen, hyppiminen laittaa meidän lymfakiertoa liikenteeseen. Ja ylipäätään rentoutumisen kannalta, kaikkien asioiden kannalta tuo hengittäminen, monella voi olla ihan turhia niskahartia vaivoja sen takia, että hengittää, vaan koko ajan jännitystila päälle ja hengittää liian pintapuolisesti. Niin sitä kannattaa miettiä, siihen kannattaa kiinnittää huomiota. Mä lähden jatkamaan tästä Hesan päivää huomenna itse asiassa nyt nukkumaan ja sitten huomenna Hesan päivä. Käydään rekryymässä muutama hieroja lisää ja katsomassa, miten meidän HE-fysion pisteet pärjää. Ja sitten meidän Hakaniemen pisteessä taidan tehdä päivällä ihan kunnon treenin. Tällä 7 viikkoon ohjelmaan on tullut taas sellaisia juttuja, että hiki lentää treenissä ihan ok. Ja nyt on vaan sellainen halu päästä koko ajan tekemään, että toi kroppa tuntuu niin hyvältä. Yksi kaveri heitti tuossa eilen, että koska hän näkee sun spakaatin, niin se voi olla, että se ei ihan vielä tässä 12 viikon aikana toteudu, mutta kyllä siellä loppupäässä niin täytyyhän se yrittää, että mitä se näyttää. Et joskus on reväyttänyt takareiden, tehnyt spakaatin tanssilattialla hypäten suoraan alas, ja se on niitä typerämpiä juttuja, mitä tuo voi vaan tehdä. No ehkä nuorena uskaltaa joskus kokeilla, mutta ei enää tässä vaiheessa. Nyt kannattaa rauhallisesti edetä askel kerrallaan. Pistetään taas loppuviikosta viimeistään pääsiäinen on tulossa itse asiassa. Pistetään sieltä sitten koostevideo, ellei tuossa välillä saada pätkää tulemaan, niin että miten tämän viikon treenit menee. Ja nautitaan tuosta äärimmäisen lämpimästä kevätsäästä ja ulkoillaan. Muistetaan hengittää, liikutellaan kroppaa, hypitään välillä vähän vaikka tasahyppiä, tai jos pääsee rampalle ja hyppiin, niin kannattaa hyppiä sielläkin. Sekin aktivoi hyvin tätä meidän lymfajärjestelmää. Ja palataan astialla. Se on moro.